Hei. Now connected. Pystynhän. Ei mä tee lappasta. Tapetaan. Miten se menee? Tapetaan. Kuka otti mun vittu? Se voi kuplotus tunnissa. Hyvinpähän vaan. Kaks viis peli. Kiitos. Kaloille armo, älkää tappako. Ei tarvitse. Anteeksi. Älkää. Alle siellä on tota prosentoksi. 7%. Viis prosenttia. Jes, musta tuli kolmitsekin. Kaks prosenttia. Ihuttakaa galat. Tiputtakaa kalat nyt 2%. Ja tippu väkisen kautta kousi. Thank you.
buffia, jos... Viispinnaa tiputtamiseen. Olis 2-5? Tornado. Prosentti tiputtamiseen. Eiks nyt pitäis jättää PL? Sillä huoli. Alkaa nukatko ihan liikaa niin pikkusia. Buffia jos ei. Buffia jos ei. Wonder on vielä lähdetty. Älkää ottako puffiin. Varokaa punastus. Buffits bonus. Vitun hyvä. Olin. Roka Crashing Wave. Oh, no, kyllä! Kyllä! Mulla on se menee. Kunnon popu tappa.